Ennen hyppyä vaihdat käden, ennen sitä hyppyä, mikä edessä on nyt, kun sä tuut siitä, niin sitä ennen vaihdat jo käden, kun tuut tuolta persiatölle. Ja ne vaan vaihda. Hyvä, nyt oli parempi. Parempi urheilutapahtumilla on aina selostus. Hyvä, käsi pois. Hyvä. Nyt kun sä näki sen käden, niin se rupesi heti tulemaan sitä kohti. Et ihan hyvä sinänsä. Se puolesta vähän. Mene jo. Lähde käsi. Yes. Hyvä. Uudestaan sama. Kun koira on leikkinyt. Juokse nopeammin. Hei! Siellä on toinen. Hyvä, mene! Kova. Joo. Hyvä. Se hakee niin paljon sun liikkeen suuntaa. Se näkee, että sä liikut tonne noin, niin se hyppää ihan tästä näin, vaikka mä heitän pallon tonne noin, se hyppää tosta noin. Siellä on myöskin se, että se lähtee tuolta kelaamaan. Otetaan koko pätkä ja mä palkkaan koiran tosta noin. Toivon palkkaavani silleen hyvin, että se hyppää musta jälkimmäiseen hyppyyn, eli ei se jaksat eteenpäin tonne ei putkeen, mutta muualle. Mene jo. Tule! No. Ja liiku. Yes. Mene jo. Hyvä. Hyvä. Yes. Ja uudestaan. Tuo liiketökkää ennen kuin sanotaan, niin koira on kohdalla. Takana tuolla sä stoppaa tähän liikkeen. Sun pitäisi ottaa se tästä mukaan. Saman kun tulee tästä näin, niin sitten heittää se jalan kanssa tonne noin. Halppia vähän. Yes. Hyvä. Yes. Hyvä. Sitten kädet mukaan. Nyt tarkkailet päkiöitä sitten, että koko askel olisi päkiöillä, että yhtään ei osu kantapää maahan. Valsseessa vähän tuppaa töksähtelemään. Okei. Ja nyt sun pitäisi päästä liikkumaan nopeammin, kun sä saatte kädetkin mukaan. Luotat, että koira menee tuolla. Yes, se on sieltä. Liukas kaveri. Mä ajattelin, että mä seison tässä, niin se mahut tosta noin, mutta tässä on sellainen pikku mentävä rako justi. Ei. Otapa uudestaan. Mistähän mahut nyt? Katsotaan. Kiskatti. Tule! Joo! Nyt se menee A. Tää mulla on kärsivällisyyttä, katsotaan onks sillä. Tai se vähän viiseistä. Mitä? Niin joo, katsotaan. Hyppylle ei voi.
Niin ihme on tapahtunut. Nyt se katsoo, että nyt on vähän sen verran järeet vehkeet täällä, lähtee ei enää pysty. Ja kääntyi hienosti nyt. Joo. Ja se oli samaan aikaan tavallaan, niin kuin samaan aikaan tapahtuu, kun sä vaihdat tuolla kättä, niin koira kääntyy. Niin me saatiin tavallaan toisella asialla kuin palkkauksella. Palkkauksella ei oikein saanut sitä tulemaan, kun se katsoi sun jalkoja vaan. Ettei se ohitti, niin saatiin tulee se oikeaan suuntaan. Se oli paljon järkevää. Kerro vielä. Mun mielestä näytti, että saako nyt hippaamaan koska se rupesi kääntyä heti ton hyppyn jälkeen kohti sitä seuraavaa hyppyä. Et se ei vaan niinku jotenkin ei onnistunut katsomaan hyppyä, minne oltiin menossa, vaan se jäi vaan kattoo sua. Ja katso tavallaan niinku siitä, että sä juokset tällaista linjaa tästä tonne suuntaan. Niin se otti vaan oman linjansa niinku sieltä. Se on jossain tuolla, jotenkin sitä mieltä, että mennään tohon suuntaan. Yhtään hahmottanut tätä hyppyä. Hyvä.